Hei moi, minä olen Heli. Tervetuloa mun kanavalle. Tää on naisellisia yksinpuheluita. Toi mun muutama video sitten tekemäni arkimeikki-video on kerännyt jonkun verran katseluja ja mun kanavalle on viimeisen kuukauden ajan tultu aika usein sanalla arkimeikki. Niin mä ajattelin tehdään nyt arkimeikki osa 2. Arkimeikki Contour Paletilla. Mulla on tällainen paletti. Tää on Clarincen Contour Paletti ja tässä on highlighter, varjostus ja poskipuna. Näillä tehdään nyt sitten meikki. Toki laitetaan ripsiväriä ja meikkivoidetta, tummat silmäaluset piiloon, mutta se värityksen osuus tehdään tällä. Ja koska mä nyt niin hirveästi tykkään tästä Estee Lauderin Double Wear Maximum Cover meikkivoiteesta, niin käytetään tätä. Ja jos olette katsoneet sen edellisen arkimeikkivideon, niin tiedätte, että mä laitan tätä tosi vähän pisaran verran. Eli ton verran laitan minä meikkivoidetta. Ja tää tosiaan on niin peittävä, että tätä ei todellakaan tarvitse yhtään sen enempää, jos ei ole mitään suurempia iho-ongelmia. Hieron sitä sormien välissä näin, vähän lämmittelen, se leviää pikkasen paremmin. Pannaan sitä tänne nenään, poskille, leukaan ja otsaan. Voi levittää sormin tai käyttää apuvälineitä. Hups, nyt tätä näköjään tuli pikkasen liikaa. Pannaan seuraavaksi mustat silmäaluset piiloon, nämä on niin hirveän näköiset. Jos mä haluan kunnolla piiloon, mä käytän Tattoo Coveria ja tää oikeasti peittää tosi paljon paremmin kuin palonappi. Tää on muuten sellainen tuote, kun sen on ensin laittanut siveltimellä, niin sit kannattaa sormea käyttää ja painella se paikalleen. Sitten taivutetaan ripset, koska mä laitan sellaista ripsiväriä, mikä ei taivuta. Miss Your Big Lancome, ja se ei ainakaan taivuta mun ripsiä. Lusikalla saa paljon luonnollisemman kaaren kuin noilla taivuttimilla. Mä ostin taivuttimet nimittäin, ja siitä ei tule yhtään mitään. Se taivuttaminen ei ole mun juttu. Mutta kun varovasti vaan ei tarvitse painaa, eikä repiä, kun ihan vaan tästä sormen pintaa pitkin ja kun ei ota sellaista lusikkaa, missä on liian terävä reuna. No niin, mennään paletin kimppuun. Nimittäin mä en meinaa kulmille tehdä mitään, koska mä oon tänä aamuna värjännyt noin mun kulmakarvat, koska mulla on loppuviikosta syntymäpäivät. Mä täytän vihdoinkin sen 50. Mä saan ihan virallisesti sanoa, että mä oon 50. Nyt meinaan ottaa tästä sitten poskipunaa. Laitetaan sitä ensin. Tämä Clarincen sävypaletti, tämä poskipuna tässä on mun mielestä kiva värinen. Se on niin luonnollinen. Ja seuraavaksi laitetaan tätä contour-väriä tänne luomivakoon ja vähän sen yläpuolelle korostamaan sitä varjoa, mikä siellä ihan on ennestäänkin. Laitetaan sitten vielä tätä vaaleeta tähän kulmaluulle. Ja muutenkin tonne kun laittaa ihan tänne kulmakarvan juureen, se kyllä liftaa katsetta. Sitten jos haluaa vähän vaalentaa luomea, mullahan on luomet tosi tummat, niin ei muuta kuin tätä vaaleeta vähän siihen tasoittamaan sitä luomen omaa väriä. Otetaan sitten toi ripsiväri. Mä en tiedä yhtään missä kunnossa tämä on. Ettei ole kuivanut. Ei ole kuivanut. Mä en nyt käytä mitään rajauksia. Nyt saa ripset rajata ilmeen. Mä olin itse asiassa ajatellut, että mä en tämän videon tekemisen aikaan selittele hirveästi. Niin en minä tiedä. Ei tää suutunut pysyvä nyt oikein kiinni. Mä en nyt tuohon alapuolelle meinaa laittaa ripsiväriä ollenkaan. Ja silloin kun silmät on väsyneet, mä käytän tällaista nudea, aika ihon väristä rajauskynää, niin mä rajaan ihan tästä tämän silmän sisäpuolen ripsirajan. Se avaa katsetta, mutta mä en todellakaan sitä niin kuin väritä, vaan ihan kevyesti vedän, koska mun mielestä se on vähän epäluonnollisen näköinen, jos on hirveän piirretty tuo raja. Sitten ajattelin, että voisin itse asiassa laittaa pikkasen tänne ulkoreunaan ruskeata. Sitten pannaan hultareuskynää.
huulille Joe Blascon Lip Gloss ja mun sävy on Lavish. En laita sitä ihan tonne reunoille asti, koska pelkään, että se lähtee juoksemaan noihin juonteisiin, niin jätän sitten laittamatta sinne. Mutta tässä on mun arkimeikki numero 2. Mitä tykkäätte? Oli oikein mukavaa kun katsoit. Toivottavasti viihdyt ja tulet uudestaan. Nähdään taas. Moikka!